Sinnepä on lammikko puhistettu, lampi puhistettu lumeesta. Nyt olikin varmaan hyvinkin 15 senttiä. Aika työntäminen. Mutta siinäpä se nyt on. Ja nyt on siinä luistimet. Ja tuota Bauerin. Bauerin. Ja kohta minä liitän tuossa jäällä kuin nuori kotka. Ensin sanoo. Rupaa lunta. Puhistakohan metään. No, tässä eli Tapanin luistelu nyt. Eli kaikkein aikojen ensimmäinen luistelu. Tämä ei itse asiassa ihan ensimmäinen tässä kohti. 90-luvun mitähän olisi ollut. Puolen välin, ehkä ennen puolta väliä, jotta vanhoilla luistimilla tässä jotain niin tota honkuroin. Silloin ei tuo oja vielä ollut tässä, niin. Mutta nyt sitten Tapanin luistelu tässä isolla jäällä. Jää on pikkusen syherrö. Jääkonneen hoitaja on turpa lätkiä sitä. Mutta tosiaankin se välillä oli tuota leuvotti, niin se on semmoisen kerroksen tehnyt. Tässä saa kamponi olla, niin ruppaa. Eihän sinne, minä ruppaan tuota kamppaan nuo jalat ja katsotaan, mitenkä pitää olla. Jaha. Ajetaanpas kamponit jalakkaasi. Eiköhän se nyt tämä. Eiköpäs työ jää sinne. Kamponit jalakka ja sitten. Hockey evening on tämä vai mikä sen? Hockey afternoon. Ei ole hockey night, hockey afternoon. Hockey afternoon. Aika vähän käytetyt luistimet piti olla nämä oivapatteissa, niin katsotaan. Kevyet on ainakin. Minä viimeksi kun luistelin, niin se jotta vanhoja luistiminen paino 200 kiloa. Yksi luisti. Nämä tuntuu, että mä epäinen. Mitä? Kevyemmät kuin nuo kumiikkat. Perkele, äijämmäinen. Suurin koitas on tämä sapko kengän jalakka. Teikö se irrotto ihan koko hokinaitti tässä? Helvetti. Suuri homma on tämä. Näissä piti olla kasvuvarro, jotta mä oon tuota, vaikka villasukka soppii tähän. Mä näen nyt. Perkele. Mä näen nyt jalakka. Mä näen. No voi joutas. No on helvetti. No on perkele. Taidan mennä villasukan kanssa perkele. Mitenkä paljon sitä pitää ottaa? Saatana. Jo nyt on helvetti. Mitenkä paljon sitä pitää? Mähän. Isoin homma on tämä hokinaitissa, kun saa luistimet jalakka. Et oikein hyvä tämä hokinaitti. Ei ole hyvä hokinaitti. Hyvä olisi villasukka olla, olisi vähän tukeva. Männöksesi. Mänen nyt sinne. Mänen. No voi jumalauta, ei tajamaa. Niinkö pitää villasukka ottaa perkele puhuen? Ei mene, en mene minä. Mennäkö sitten? Tai jos sittenkään. Perkele, mänet. Mennäkö, mutta ei. Villasukko ei kärsi. Näköisi. Hokinaitti. Night ride. Hokinaitti. Night ride. Penkki sua perkele eten. Tästä tulee mun perset. Näitä sua piele muuta. Penkki olla. Hokinaitti. Pitäisikö nuo nauhat tuolta? Otta pois. Nosta. Vähän nafti nämä on.
käytetyt luistimet. Okei, näet. Huhhuh, nyt on yksi jalas. Se on aika tukeva siis. Nyt pitäis toinen ajo vielä. Okei, näet. Pitemmät nahat sais olla näissä. Hokii naitti on nyt. Night Rider. Tuossa mennään tuolla konstille, että ottaa tuon villasukan pois. Ei sovi villasukkos. Pimeä kohta tulee. Hokii naitti on. Perkele. Näin nyt jalasta. Hokii naitti on. Mennäkö se? Mä nyt. Hokii naitti on perkele tuskin taiva. Hokii naitti. Hokii naitti. Eikö helppo olekaan, että jääkiekko on kovaa lajia. Tää miehestä mittaa. Hokinaitti okka leikkipeli helee. Mulla ei että se on leikkipeli ja hokinaitti, mutta ei se oo leikkipeli. Hokinaitti ei oo leikkipeli ja rukkasin lunta mennä. Hokinaitti tullut tästä. Nämä tuonne minä kameran vien tuonne eteemässä. Katsotaan sitten, mitenkä pitää olla immeisi. Hokii naitti. Tosiaankin tämä on historian havaisoo nyt tässä voimakkaasti tuosta näpäin. Merkeleekö? Palovillan. Kehtäisiköhän jos nousso? No perkele. Ihme on tapahtunut, hän on luistimi. Varovasti vuonni, ei kallo. Kallohalaakki. Menokypärä olisi. No, mä en sieltä tuommoinen ilmastointiteipillä sijon sen kaulaan, mutta nyt jäi pimeä, nimittäin ruppee tulemaan. Pakko tämä on Tapanin päivä, on pitää luistella. Kun henki menisi, niin pitää luistella. Ei auta itku siinä. Nyt luistella. Minä kameran jätän tuohon, niin se kuvuu. Hokinaitin pyytettämät. Kuvuokko se nyt? Se taittaa kuvata hokinaitti. Night Rider ja siinä. Nyt tullaan hokinaittien naitti. Night Rider. Minä otin varoita suksauvat on. Sapi. Minä aloittelijalle niin Pitti. Minä tulen sinne päin hokinaan. Alkaa jo aika kyytiä olla jo hokinaan. Tullut kun Teemu Seläne tullut. Teemu Seläne ja Jari Kurri samassa persoonassa. Teemu Seläne, Jari Kurri ja tuo Rölli Peikko niin on tässä samassa. Niin kun huomasitte, varmaan huomatte, minä pinin tämän paremman takin nyt tämän. Näin Tapanin päivän kunniaksi, niin pinin paremman takin, niin passo luistella. Kusetti luistelua on perkeli. Näin se on, ei pien noituva joulu. Elikkä minäkään en paljon ole noitunut. Vähän huutana on, mutta en minä paljon. Nyt minä taas luistelen tuonne piähän. Katsotaan miten se onnistuu. Hokii näin.
Niin, äiti onnistaa. Nyt minä ilman tuota tukeani. Hei, hei! On tämä luistelu mukavuus. Ja omalla lammellani vielä mukavampu on tämä. Mahtava homma. Minä luistelen jo monta kymmentä metriä. Eikä ole kuotuna vielä kertoakaan. Mutta en kiitellä, eikä kallo ole vielä niin yhdessä kappaleessa. Ollaan hyvällä tiellä, hyvällä sykkeellä ollaan liikkeellä. Hyvät on luistimet kyllä. Mä oon vanahat tuossa 20 makso huutonetissä. On kyllä tois hyvät kyllä. Perkele uusia tämmössä homma, niin hullukkaasta. Tiiä ees pyssykkö seisallaan. Sattuu tässä kuotumaan ja kuolloon, niin jäp. No kalliit sitten niin jäp perikunta sitten tappellaan niitä. Kalliit luistimet osti ja myö tapellaan niitä. Asian ajo kuluja tullo virvesi. Tämä on nyt on hockey night. Hockey afternoon, hockey evening on nyt. Hyvin tämä, minä luulen, että minä olen heti selälle. Mähän mennään loistavasti. Tämän talven huluistelen, niin sitä ei kohta päässä NHL. Soittavat, tulee helvetissä NHL:n pello. Jekko, se vaan pitää sitten semmoiselle paikkakunnalle, jotta tuota RH:n ja Wordin ja Taavitin saa mukaan, niin sanoin. Ne pitää saada niinku temppuamaan kentän laajalle. Nyt minä teen hirveän urotyn tuossa. Minä tuonne ihan perille asti luistelen nyt. Katsotaan onnistuko. Pysynkö pysty? Mitäpä luulet? Tulenko ennen elävänä tältä reissulta takaisin? Hoki naitti on. Night viile. Kianaps. Aivan mahtava, mahtava viis. Semmoisen virheen tein nyt, jotta liian lyhyet suksaavat. Olisi pitänyt ottaa ne vähän pitemmät. Tämmöiset saavat. Nämä on tuota. Onkohan minun lapsuuden saavat nämä suhattaa. Oiva pattes. Ja mä oon pikkusen liian lyhyet nyt, kun noussut tuota luistimilla vielä muutama sentin tuosta. Kun mitsetti on se kääpiö. Kääpiö pygmiheimon jäseniä. Ei kovin pitkä ole, mutta. No luistimet tekee sen, jotta se tuota noussut vähän sinne. Niin mutta nyt on tässä. Kiihkeimmillään hockey evening, hockey afternoon, hockey night on tässä. Night rider on. Nyt minä tuos niin lähden. Minä tajan nyt tehdä semmosen, että minä kierrän tuolta niin mutkan. Tuolta ja tuolta takaisin. Katsotaan, pystykö ihminen selviytymään semmoisen. No ehkä ihminen selviytyy, selviinkö minä? Niin tuolta. Kierrän semmoisen lenkin tuolla ja sitten tähän takaisin. Pää kulmissa käyn kiääntymässä, kulun ruuhkantiin siihen. Hockey evening.
Näin. Ja jopa käännynkin tuossa. Tuossa välillä jopa käännynkin. On tämä hieno hyvä kuntoilumuoto. Tuskahiestä märkänä ajo. Hokinaitti on nämä joku. Tämä on aika raskasta tämä luistelu. Eikä ole näin kuin yksinä luistelun, ei ole vaihtomiehiä heittää laatikkoon niin kuin pyöräyttämässä kulumissa, niin helvettiin niin tota. No, minä tuossa yritän nyt tehdä mutkia ja tuota, jatkan luistelua. Hyvä homma, tuli lähetty. Jännittänä tätä viikkokausi, että mitenkä tästä selviää. Mutta en ole. En kiitellä vielä, mutta minä arvelin, että minä heti on tuossa pitkälle, mutta en ollut. En ei se taitu ole ruostunut. Tosin taitu, että ei kyllä, taiot, minun ruistelutaiot ei pysty ruostumaan, kun niitä ei olekaan. Niin. Silloin niin kuin kaikki, minkä oppii, niin on vain plus. Näin se on. Mä suksaavat pitää seuraavan kerran pitemmät ottaa. Sen aloittelijan virhe oltiin tämä. Ilman näitä, niin olisi kyllä varmasti jo pitkällä. Mutta en vielä näin. Hyvä se on, hyvä homma. Pesänä se, no pitää käydä tuossa toisena päivänä luistelemaan, mutta tosiaankin olisi pitemmät suksaavat, niin on tuossa paljon helpompi olla. En nyt enää lähde vaihtamaan tuota pimmeä tulloa, niin en ruppa ennen niihin kanssa pasteeromaan. Tässä ruppaa jalakoihin. Äkkiseltä jalat jännittää, niin ruppaa tuota kinttuihin käpittämään homma. Hockey night, eikö ole hockey night, niin. Night Beaver on, Night Rider on. Varovasti pitää vuonna, niin tuota. Ei siinä, ei peruvata hurjastelemaan. Tuota käypi äkkiä, niin tuota pahasti. Varovasti vuonna. Tässä on se iso kivi tuossa sinne. Ja tuo jää on kyllä epätasa, niin se upottaa tuo pinta tuossa. Tässä mutta syperö on. Toisaalta tuo on ehkä parempi, ei niin luistavaa ole kuin tavallinen jää. Voisi olla, että jos olisi kierrejää, niin minä olisin jo otallain tuossa. Mutta ehkä pelastukseni on tällä kertaa tämä. On tätä kyytiä mulla ihan tarpeen.
No kauhea vauhti. Hirveä vauhti, tuhansia kilometriä tunnissa. Onne vaan ne jääkiekkoilijat aika poikki, mutta ensin pienestä pitää ovat luistelleet, niin noita osuut homman. Tämmönen vanha mies, niin ei sitä ketillä Salolla ole kukaan mitään täällä. Minä en ole ollut luistelemassa, missä levitis raunioilla luistella. Nyt pystyy parempi myöhään, nytpä tämänkin pystyn ennen kuolemaa, niin vielä luistelen. Luistelen vielä ennen kuolemaa tässä. Hyvästi mennään kaikki. Saa sanoa sitten, että kerkesinpä luistellakin ennen kuolemaa. Vähän ainakin. Kyllä se ihan hyvin minä tasapainossa pysyn, vaikka itse sanonkin tämä. Arvelin, että minä olen heti otallani tuossa, mutta en ollut vielä ainakaan. Tosin nyt on niin paljon luista. Kyllä tuossa tilastollinen todennäköisyys tullut, että menen pitkälleen. Kyllähän se jossain vaiheessa tulloo väki. Sekin tapahtuu. Ihmetä tapahtuu, kun joka käsitä järki ei. Näin se on tämä homma. He scores! Come on! Katsokaa ilman tukisau. Näin. Yhdelle jalalle. Noin ja toiselle jalalle. Noin ja. No se siitä. Siitä mitään. Rauhassa vuon niin näin se on. Tapanin luistelu on halakkaa olla päätöksessä. Heppä jalakoihin käymään äkkiä täällä. Mutta nyt on luisteltu, se pitää sanoa. Ja hienosti meni, aivan loistavasti. Pidän tätä suurena menestyksenä, tätä luistelua. Tätä hokinaittia on kyselty ympäri maapalloa, jotta milloinko se miljoonat. Saa tuhannet miljoonat, miljardit ihmiset. Milloinka se tullo? Nyt se tuli sitten. Tuli kovempana kuin koskaan. Ketään koskaan.
Ja tosiaankin pitävät, niin tällähän liputtellaan kummasti tässä vauhtia. Mukava tätäkin kyytiä. En tämä hyvältä erikoiselta näytä, mutta ihan mukava harrastus tämä. Minä voin käydä vaikka viikollakin luistelemassa tuota, kun lumet aina tyrkkee, niin tuota ohtolampun valossa. Ei siinä mitään. Pitemmät vaan nämä saavat ottaa. Mä aika hyvä ja täytyy jännittää nyt. Vaikka takki on, pusairo on ihan märkä on luistellessa. On tämä kovu ilman, kun on no NHN jääkiekkoilijatkin höyryvää pieltä, niin tuota pieltä höyryvää, niin hikkun tuota, ne ei ole minullakin, enkä ole kaakkuun tässä luita. Tämä vieläkään tuossa tuolla laajassa ja sitten tulen pois. Jätän, en ruppe nyt urakalla luistelemaan, niin tuota, jätän hyvän muiston tästä, niin se houkuttaa sitten toisen kerran tulemaan pian. Ihan lyhyen pätkän tuossa käyn. Sitten lähden tuota pois. En mennyt asumaankaan jää tähän jäälle. Kylmä on täällä. Käyn vielä. Paukut pystyy. Minä käyn vielä kerran tuossa. Syvinkin tämä menisi, että en kuvatus tällä luistelureissa. And he scores! Yes. Hyvä homma. Nyt on hyvä lopettaa, kun vielä ei ole kallohalakin. Mainio hetki lopettaa. Mutta näin. Vihimme käyttöön luistelua kauen lammelle. Hyvinhän se onnistui. Ja hyvästi. Mutta on tässä nyt kyytiä sen, minkä minä nyt tarvitsen, että tervetä on. Semmoista. Nyt on Hockey Night on nyt aloitettu hokkarilla. Hockey Night on tuommoinen. Ei näe kameran, ei nouse jalankaan niin paljon. Joo.